Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Kahdeksan valjakkoa siskoa lähdössä. Laukka kiihdytys suoralla neloselle. Eleni Olli Koivunen. Hylätään neljä. Eleni Olli Koivunen, syy pitkä laukka. Numero neljä juoksua hylätty. Kärjessä viisi. Rihanna Vaisi, Tapani Auhalaisen nimi avasi puoliksi aikaan 22,6. Ja takamatkalaisella avaus puolikas 50-0. Kärjelle 1000 metriä 24-0. Tuhat metriä takamatkalaiselle 46,5. Siellä seitsemän Julia Domna tuota kaksikkoa takamatkalta johtaa. Kolmas väliaika takasuoralla 21,8. Numero 7 Julia Domna, kolmas väliaika oli 41,5. Päätöspuolikkaat koe lähdössä kärjelle 17,1 ja numerolle 7 Julia Domna lukemiin 39,5.